hyvä. Näyttikö tutulta koira tänään? Hei, yllätti on. Sä olet vienyt sen kotolta pois. Liisua. Okei, eli laukaukset. Laukausta mahdollisuus. Ei sillä ole mitään ongelmia. No sinä. Ja luoksepäästävyydessä koira on hyvä, että luoksepäisyt avoin. Myös syökkäysten jälkeen. Se on hyvä asia. Eli +3. Ja sitten toi kovuus. Eli miten se muistaa näitä ikäviä asioita. Erikoiskokeena on ratti ja tynnyrit yhdistelmä. Niin kyllähän se vähän muistaa niitä ikäviä asioita. Tai melkein aika paljonkin. Mutta ei se kuitenkaan tuonne pehmeeseen asti mene. Se on hieman pehmeä. Mutta täytyy sanoa, että se on vähän siellä alarajalla. Että täytyy nätisti vielä sitten se. Tämmöisiä jos tulee pelottavia paikkoja, ettei vaan sit kisko sitä. Kertoo vaan sille lempeästi mennyt. Temperamentti, eli miten se huomaa, näkee asioita, miten se reagoi niihin. Se on aika jännä. Se on nyt vähän vilkkaa oloinen, mutta joka tapauksessa niin tässä testissä kun katsotaan sitä, niin se tulee kohtuullisen vilkkaaksi. Temperamenttihan on se, mikä aloittaa kaiken. Sillä on sellainen pikkuinen viive siinä. Se on ihan hyvä. Itse näistä mitenkään huomata. Sitten toi hermot. Eli miten se kuormittuu testin aikana, niin kyllähän se kuormittuu vähän ja kerää sitä kuormaa sinne, mutta ei se mitenkään liikaa sitä kerää, että hyvin se sitten palautuu siitä. Eli se on toi +1 hieman rauhaton. Ihan normaalin koiran hermot sillä on. Taisteluhalu, miten leukojen lihaksien käyttää, taistelee jostakin johonkin voittaakseen pelkonsa. Niin kyllähän sitä niin kuin näkee, että taisteluhalu tässä kelkka lähestyy. Ja siinä näkee sitä taisteluhalu, sitten tietysti tämä leikki on se, pimeässä pitäisi näkyä taisteluhalu. Kohtuullisen verran tällä koiralla sitä tänään täällä oli. Eli se on +2. Se on ihan hyvä sekin. Puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa? No kyllähän se niin pienen verran yrittää puolustaa, mutta sitten se kunnioitus kuitenkin ihmistä kohtaan sen verran iso, että onneksi ei äly niitä leuvoja käyttää, että lihaksia tuppaa olemaan siellä suussa. Eli se on +1 pieni. Ja seinä oli sama juttu, että sillä on niin kunnioitus kuitenkin ihmisen kohtaan ihan kohdallaan. Niin se on pienen verran, eli se yrittää sieltä, mutta sitten se on, että oho, se vaan tulee. Yeah. Loppuu sitten se uskallus siihen, mutta se on ihan hyvä kuitenkin. Sitten tuo toimintakyky, eli erikoiskokeena kelkka ja pimeä huone. Ja tietysti koko rata katsotaan, miten se menee. Niin kelkkahan jouduttiin antaa paljon apuja. Pimeässä se ei olisi tullut sieltä ekas vuodesta pois, jos se maa olisi tullut. Mä sain kaverin siitä. Luotti mulla aika paljon. Mä oon ollut ihan hyvä tänään näköjään. Mutta tässä katsotaan, että se on pienen verran sillä sitä toimintakykyä. Mutta muista, pienikin on toimintakykyä, että se ei missään nimessä tarkoita, että sillä ei olisi toimintakykyä. Mutta se on ikävä kyllä, että se on merkattu tänne miinuspuolelle. Ollaan tuossa joskus mietitty, että se melkein pitäisi olla plussalla, mutta nämä kaavakkeet on, yritetään saada yhteenpitämistä niiden vanhojen kanssa, niin sen takia se on siellä. Mutta pluspisteitä tuli 140, sitten otettiin tuossa toimintakyvystä 15 pois, niin 125 jäi vielä kotiin tehtäväksi. Ihan on suorittanut enää, et saa tulla. Se on siinä. Okei, mukava koira. Koiran